tässä olisi Minna sulle näitä palautteita? Voi ei. Mä en, no. Eräs möläyttäjä ruudin keksijä on Minna Kuukka. Terveisiä vaan hänellekin. Käännän toiselle kanavalle, kun olet äänessä. No itse asiassa mun mielestä se toiselle kanavalle, mutta sit hiljaisuus on musta hyvä vaihtoehto. Tai esimerkiksi tähän aikaan vuodesta, niin lintujen laulu. Lintujen laulu. Huomenta Minna ja pojat, te olette ihan parhaita. Vedet silmissä ajelen töihin, kun kuuntelen teidän juttuja. Hauskaa päivää, Susanna. Kiitos, Susanna. Tämä oli nätti palaute. Me tehdään tätä juuri sulla. Älä Kuukka puhu toisen päälle. Malta mielesi. Tässä ei ole palautteen antajan nimeä. Joo, äät ja ööt on peritty isältä, ei voi mitään. Ja sit kun vaan tykkää niin tästä, mitä tekee ja on niin paljon sanottavaa, niin välillä menee vähän toisten päälle. Olen pahoillani. Minnan älykkyys jää nyt piiloon poikien tyhmyyden ja tyhjän nauramisen taakse. Varmaan Minnallakin on ikävä älykästä keskustelua. Kiitos. No moi. Ja laittakaa palautetta. Ollaan pahoillaan.